Lokakuun 3. päivä. Kohtaa hänet aamulla. Ja varhain aamulla, kun vielä oli pimeä, hän nousi, lähti ulos ja meni autioon paikkaan, ja siellä hän rukoili. Markus 1. luku, 35. jae. Useimmille uskoville aamu on epäilemättä paras rukouksen ajankohta, jos mahdollista. Se hyvä on hyvä rukoilla jo ennen aamiaista ja päivän tehtäviä. Se auttaa meitä virkistymään heti aamusta lähtien Jumalan aaltopituudelle. Se auttaa myös luovuttamaan koko päivän Jumalalle ja kääntymään hänen puoleensa päivän mittaan vastaan tulevissa tilanteissa. Yhteyksien toimiminen ja sodan käynnissä on tärkeää. Jokainen päivä alkaa yhteydenpiteiden tarkistamisesta. Näin määräykset voidaan päivän mittaan välittää estettä ja avunpyynnöt voidaan heti kuulla. Ilman tätä armeijaa olisi täysin sekasortoisessa tilassa. Sama koskee Jeesuksen Kristuksen armeijaa. Ennen kuin ajattelemme olevamme niitä, joiden aineenvaihdunta tekee tämän täysin mahdottomaksi, sallikaa minun sanoa, että minusta ei ole koskaan ollut helppoa aamulla nousta ylös rukoilemaan. Jokainen aamu on todella taistelua. Koska kuitenkin uskon, että taistelu on voittamisen arvoinen, olen ryhtynyt käyttäytyä toimenpiteisiin kurinalaiseksi ruumista ja masentaakseni sitä. 1. Korinttolaiskirje, 9. luku ja 27. jae. Monen vuoden ajan käytin 2 herätyskelloa, sillä havaitsin, ettein aina herännyt 1 kellon soittoon. Minulla oli tapana pitää 2 herätyskelloa vuoteeni viedessä ja 2 halpaa, mutta sitäkin äänekkäämpä oven lähellä. Se soi 10 minuuttia 1. kerran jälkeen. Koska jälkimmäinen herätyskello olisi herättänyt koko talon, minusta olisi tullut hyvin epäsuosittu. Minulla oli aina syy nousta vuoteesta heti, kun 1. herätyskello oli äänähtänyt. Tämä menetelmä ei koskaan pettänyt. Olen hävennyt sitä, että olen joutunut turvautumaan tällaisiin menetelmiin, vaikka ylösnouseminen merkitsee rukoilemista ja suuren rakkauden seurasta nauttimista. Olen kiitollinen niille, jotka auttoivat minua ymmärtämään, että tämä on tärkeä päivittäinen taistelu, joka on otettava vakavasti ja voitettava. Herra, osoita, milloin minun olisi parasta olla 2 kanssasi päivittäin. Vahvista tahtoani, ja jotta päivittäisin tuon ajan vapaana sinua varten. Voinko tehdä jotakin käytännössä auttaakseni itseäni tai 2 aloittamaan päivän Jumalan kanssa.